Hei Ulla-Maija, me ollaan täällä Kylänpään kotitilalla talvisissa tunnelmissa ja me voitaisiin aloittaa sun kanssa sillä tavalla, että kertoisitko minulle tarinasi? Miten päädyit tänne Kylänpäähän? Miten mä päädyin tänne Kylänpäähän? No, se varmaan alkaisi se tarina niin kuin siitä, kun mä oon lukiosta lähtenyt. Ja silloin mulla ei ollut hirveästi semmoista suuntaa, että mihin mä niin kuin menen siitä lukiosta, mutta tiesin, että mun kädet kuuluu maahan. Ja se oli niin kuin se, mitä kohti mä lähdin sitten menemään. Ja sitten muutin Ouluun ja olin kasvitieteellisessä töissä ja sitten löysin itseni opiskelemasta hortonomiksi ammattikorkeassa ja unelmoin semmoisesta punaisesta tuvasta, jossa on sininen ovi. Ja semmoisen melkein löysin tuolta Yli-Iistä ja siellä asustin ja loin puutarhaa hetken ja siellä ei ollut sinistä ovea, mutta oli punainen tupa. Ja sitten monenlaisia maatöitä olen tehnyt 20 vuoden ajan ja kasvattanut omaa ruokaa 20 vuotta. Ja sitten tämä tupa löytyi sitten 2,5 vuotta sitten. Ja tämä tuli sunnuntaina myyntiin ja tämä oli sitten maanantaina tämän palveluksessa. Tai että mä sain tätä palvella ja tässä on sininen ovi. Joo. Semmoisen kierron kautta mä oon niin kuin tänne Kylänpäähän löytänyt. Vuoden tai 1,5 vuotta etin niin kuin tältä Karjalohjalta sitä omaa maata ja pientilaa, missä saisin palvella maata ja tehdä tätä maatyötä todeksi. Joo, ja sun koulutustausta oli tosiaan hortonomi. Ja sä oot siinä ohella opiskellut myös muuta. Niin, permakulttuuria olen opiskellut vuodesta 2004 ja sekin on semmoinen elämänmittainen matka, niin kuin tämä koko maatyöläisen matka on. Ja, ja sitten nyt kävin semmoisen biodynaamisen viljelyn introkurssi, miten se nyt oli. Tuossa 0,5 vuoden matka oli tänä vuonna. Niin semmosia olen opiskellut, mutta lähinnä opiskellut sillä kuuntelemalla tuolla ja tekemällä. Että sen mä kyllä koen, että se on niinku enemmänkin se, mistä oppini olen saanut vastaanottaa. No haluaisitko sä kertoa hieman tästä Kylänpään kotitilasta, tästä paikasta ja minkälainen paikka tämä on ja mahdollisesti minkälainen tausta tällä paikalla on ehkä ollut? Joo, tämä on siis tämä tupa, missä me ollaan, niin tämä on 120-vuotias. Tämä on vanhemmista hirsistä rakennettu, silloin aikoinaan käytetyistä hirsistä ja tässä on sitten asunut sellainen vanhempi rouva. Tai siis ei tietenkään ole ollut vanha silloin 120 vuotta sitten, vaan on sitten ikääntynyt yhdessä tämän talon kanssa. Joo. Ja hänen lapsenlapselta sitten on niin ostettu tämä. Ja tässä ei ole kukaan muu sit asunut kuin tämä rouva ja sitten minä ja lapset nytten. Ja sitten tässä on noin 1,5 hehtaaria on tätä maata. Ja tässä on se on ehkä noin hehtaari on toi pelto ja sitten on mettää. Ja ei oltu viljelty 18 vuoteen, kun mä tähän tulin. Ja semmoinen metrinen pujo ohdake Timotei-pelto alkoi niin kutakuinkin 3 metriä tästä talosta. Ja joo. Miten se jatkuu se kysymys? Jatkuuko se jotenkin? No se lähinnä kysymys koski sitä, että jos sä halusit kertoa hieman tästä paikasta ja minkälainen se oli ja niin kuin sä rupesitkin kertomaan, minkälainen se on nyt.
No tämähän on siis varmaan Karjalohen kylmin paikka. Ensinnäkin musta ainakin tuntuu siltä, että tämä on tuosta keskustasta kirkolta niin 4 kilometriä. Mutta siis on varmaan viikko parikin niin kun eroa tuossa kasvukaudessa. Et keväällä täällä on siis niin kovat tuulet. Tämä on tässä niin kun luomupeltojen ympäröimänä vähän ylempänä, niin täällä ei koskaan oikeastaan talvellakaan sada tällä lailla, että se niin 5 sattaa täällä aina. Et sillä ei aika kylmä paikka, mutta sitten niin kun mä oon kuitenkin pohjoisesta kotoisin, niin mullehan tää on niin aika tropiikki. Ja niin kun, se valikoima, mitä täällä etelässä muutenkin voi kasvattaa, niin onhan se hyvin paljon monimuotoisempi kuin siellä pohjoisessa. Ja mä luon tänne sellaista ekosysteemiä palvelevaa syötävää metsäpuutarhaa, joka palvelee sitten niin kuin minua ja perhettäni osana tätä ekosysteemiä ja myös sitten tätä yhteisöä täällä. Ja annan maalle kasveja, jotka ovat syötäviä kaikelle, jokaiselle ekosysteemiosaselle. No haluaisitko sä kertoa hieman lisää sun työstä? Mitä sä oikeasti konkreettisesti teet ja miten sä hoidat tuota sinun puutarhaasi? No, mä siis tosiaan koen, että mun tehtävä on tarjota niitä korvaavia elinympäristöjä heille, keltä me ollaan viety niin kovin paljon. Niin kuin kaikille pörjäisille ja nisäkkäille ja muutenkin niin kuin yleensäkin niin kuin elävälle elämälle, niin maan päällä kuin maan alla. Ja sillä lailla, että myös ne niin kuin meidän ihmisten tarpeet tulee tyydytetyksi, mutta samalla myös sitten muiden osasten tarpeet tulee tyydytetyksi. Ja tämä maa, kuten hyvin usea maa, näillä leveyksillä niin haluaa tulla metsäksi. Ja mä haluan niin kuin sitä kunnioittaa ja sen takia mä luon tänne sitä metsäpuutarhaa, koska se tuntuu musta oikealta ja siinä on järkeä ja sydäntä siinä. Ja se on sellainen syötävä, elollinen luomus, joka imitoi niin kuin semmoisen nuoren metsän tai sen niin kuin metsän reunan olemusta. Että semmoinen monikerroksellinen. Ja sä oot siis istuttanut tänne puita, pensaita ja sä teet ilmeisesti vähän niin kuin kiltatyyppisiä. Joo, mä oon istuttanut siis tosiaan, no tässä nyt niin kuin 2 kokonaista kasvukautta olen täällä saanut olla, niin mä oon 200 puuta nyt istuttanut ja sitten pensaita ja todella paljon pörjäisystävällisiä kukkia ja sieniä olen ympännyt ja kaikkea katetta laittanut tonne niin kuin maan pintaväelle. Ja sitten mä kasvatan monivuotisia vihanneksia. Et mä niin kuin pyrin sellaiseen monivuotiseen systeemiin, jonka mä koen, että se palvelee niin kuin maata ja on semmoinen rakentava ja haluan niin kuin sitä muutosta viedä eteenpäin tässä elämässä. Että semmoista niin kuin ruoankasvatustapaa, mihin mä uskon kyllä hyvin vahvasti, että se on semmoinen ainakin yksi ratkaisu. Eroaako ne monivuotiset vihannekset sun mielestä jotenkin tästä, tai eroaako tämän tyyppinen työ ja millä tavalla mahdollisesti tästä vallitsevasta tavasta kasvattaa ruokaa? Joo. Joka pohjaa siis yksivuotisiin kuitenkin suurimmaksi osaksi. Niin pohjaa. No tosi paljonhan se eroaa. Et kun monivuotiset kasvit on semmoisia, että sä istutat ne kerran ja sä saat korjata niistä sitten satoa niin kuin useamman vuoden ajan. Et eihän täällä mikään niin kuin ole ikuista tietenkään, mutta että tavallaan mä teen
sen työn kerran, mitä niin kun, jos mä kasvattaisin 1-vuotisia, niin mä joutuisin tekemään sen istutustyönkin tai kylvötyön niin kun joka vuosi uudestaan. Sen lisäksi ne vaatii niin kun silläkin vähemmän hoitoa, että kun niillä on niin paljon syvempi juuristo, niin ne pärjää itsekseen paljon paremmin kuin 1-vuotiset. Että kun kuitenkin se juuristo ulottuu sen syvemmälle ja ne saa niin ravinteita ja vettä sieltä maan syvemmistäkin niin kerroksista. Ja ne myös rupeaa kuitenkin yhteyttämään heti silloin keväällä ja yhteyttävät niin pitkälle sinne syksyyn. Se kasvukausi on niin pitkään, ne tulee heti, niin monet niin monivuotista vihanneksistakin tuli niin heti sieltä lumen altakin jo. Ja silloin ne sitten sitoo hiiltäkin. Että ne sitoo hiiltä kuitenkin sen koko kasvukauden siinä. Ja myös se, niin se satoaika on niin valtavan pitkä, että nyt tässä oli noin pakkaset, mutta ennen niitä, niin varmaan tuossa 2,5 viikkoa sitten mä kuitenkin vielä söin vihanneksia puutarhasta marraskuun lopussa. Haluatko sä kertoa mitä sä söit siellä? No silloin mä söin vielä ruusumalvaa ja sitten myskimalvaa. Ne on malva on mun yksi kyllä suosikkeja kanssa noista monivuotisista vihanneksista, kun se on kasvukausi on se puoli vuotta. Tai se satokausi. Ja sitten pörjäiset rakastaa sitä kanssa ja se on kaunis ja se pysyy vihreällä tosiaan pakkasin. Onhan se edelleenkin vihreä tuolla. Ja sitten noita monivuotisia sipuleita, käärmeen laukkaa mä söin vielä viime viikolla itse asiassa jäisenä tuolta kanssa. Että se on tosi kiva. Että se on ihan mahdoton se repertuori, mitä me voitaisiin kasvattaa ja miten me voitaisiin monipuolistaa meidän ravintoa hyvin kestävällä tavalla. Niin, tarkoittaisiko se sitä, että se ruokavalio sitten jollain tavalla muuttuisi tai muokkautuisi? Joo, se tarkoittaa sitä ja se tarkoittaa myös sitä, että me jotenkin pystyttäisiin avautumaan enemmän myös niille uusille mauille. Että me ollaan vähän ehkä menty niissä makutottumuksissa semmoiseen pumpuliin, että noin monivuotiset vihannekset, kun niitä ei ole sillä lailla jalostettu tavallaan, että ne olisi semmoisia lempeän makuisia, vaan ne on hyvin lähellä sitä villiä. Ja ne on myös hyvin lähellä ravintopitoisuuksissa sitä villivihanneksia. Niin siellä on myös voimakkaita makuja, kyllä. Mutta on sitten myös ihan semmoisia lempeitä, niin kuin malvakin. Ja että hyvin nopeasti niihinkin makuihin tottuu. Ja että onhan se uskomatonta tehdä joku salaatti sitten, missä on aika useaa. Että kyllä mullakin yleensä, jos mä teen hapankaaltakin tuolta puutarhasta, niin kaalen lisäksi, niin siinä on joku 20 kuitenkin vihannesta ihan tuosta vaan muutaman metrin päästä talosta. Niin ja sähän kasvatat tässä muun kaiken noiden monivuotisten ja puiden ja pensaiden ohella myös 1-vuotisia. Että ilmeisesti se ei kuitenkaan poista sitten sitä, että siellä puutarhassa... Ei. Joo, ei missään nimessä. Ja mä itse ainakin, mä tykkään noista kurpitsoista niin kauhean paljon, että mä kasvatan sillain 1-vuotisia, että mun ei silti tarvitse rikkoa sitä maata. Että kun mä pyrin siihen, että kun mä istutan vaikka noita monivuotisiakin vihanneksia, niin mä istutan ne kuitenkin kohopenkkeihin. Mä en halua rikkoa sitä verkostoa siellä. Ja sitten muutenkin, kun tää on tosi tiukkaa savimaata, niin se olisi aika hurjaa, että mä vaan jotenkin lapiolla sitä kovaa savea yrittäisin kaivaa ja istuttaa siihen joskus helteillä, kun se on tiiliskivi. Että sitten mä rakennan, ne on vähän tämmöisiä kompostipenkkejä, mitä mä rakennan ja istutan niihin. Ja sitten väleihin, puitten väleihinkin, niin mä istutan kurpitsoja sinne tänne. Että sitten mä vaan kaadan kottikärryllisen kompostia ja pistän sen kurpitsan taimen siihen ja ne saa sitten siinä sen kesän kasvaa. Kurpitsoja tuun varmaan aina kasvattamaan, että en mä nyt ole sillä, että mä olen jotenkin 1-vuotisia vastaan, mutta että olisi ihana nähdä siinä rinnalla enenevässä määrin, että olisi noita monivuotisia vihanneksia. Että kun sipuleitakin meillä on, se on ihan käsittämätön määrä niitä sipuleita, mitä me voitaisiin kasvattaa monivuotisena. Niin. Että se tuntuu aika hurjalta, että miksi me sitten jotenkin kasvatetaan niitä 1-vuotisia. Toi saa mut pohtimaan sitä, että sä oot tässä maininnut nyt jo esimerkiksi maaperästä ja syväjuurisista kasveista ja siitä, miten
miten sä pyrit siihen, että sä et välttämättä riko sitä maaperää ja yrität kunnioittaa niitä muodostuneita verkostoja, eliöverkostoja. Ja nythän puhutaan paljon tästä uudistavasta viljelystä ja uudistavasta maataloudesta, niin kuulostaa siltä, että on ainakin tietynlaisia ymmärryksiä siitä uudistavuudesta tai miten se tulee niin kuin käytäntöön. Ja sitten tämä monivuotisuus, mistä puhut, niin vaikuttaa, että siinäkin on semmoinen uudistavuuden elementti myös tosi vahvasti. Miten sä itse niin kun näet, mitä sulle tämmöinen uudistavuus tai uudistava viljelytyö on? No jotenkin, niin kun, ensinnäkin jos mä oon aika tarkka noista sanoista, niin kun, että se ei mulle niin kun, jotenkin vaan mene, niin kun mun sanavarasto on hirveän uudistava, että mä monesti sanon sitä niin kun rakentavaksi. Joo. Rakentavaksi viljelyksi. Ja siinäkin mielessä niin kuin, jotenkin, että mä en rakennan tota maata, että enemmän niin kuin uudista sitä, mitä siellä on, vaan mä niin kuin rakennan sitä maata. Ja sitten mä itse niin kuin näkisin tämän niin kuin myös semmoisessa, niin kun tämähän nyt on niin kuin todella pieni tämä mun tila, niin kuin, mutta että enemmän niin kuin rakentavassa maataloudessa niin kuin isommillakin tiloilla kuitenkin niin kuin noiden monivuotisten viljely, että se potentiaali on mun mielestä tosi suuri. Ja sitten kaikessa tämmöisessä, että miten se saadaan niin kuin suoraan kuluttajille ja se toimisi. Minä näkisin, että se toimisi ja kyllähän näitä hankkeita on Pohjoismaissa kuitenkin näiden osalta. Monivuotisten kauppapuutarhojen. Niin, että monivuotisten vihannesten viljelyä niin kuin kaupallisesti. Niin. Että ja kyllä mäkin niin kuin, suunnittelen siis tekeväni vähän sellaisen, niin kuin, miten se sanoisi, semmoisen kauppapuutarha-intron tai sellaisen vähän semmoisen näytemaan tai näytepuutarhan semmoisia ihan niin kuin, helposti hoidettavia, kaupallisesti helposti hoidettavia rivejä, monivuotisia vihanneksia, mistä olisi helposti korjattua sen sadon ja kuljetettua niin kuin eteenpäin kuluttajille tai noin perheille täällä yhteisössä. Niin, eli tämä myös avautuu sinne niin kuin yhteisön ruokkimiseen, että kyseessä ei pelkästään tämmöisessä metsäpuutarha-tyyppisessä viljelyksessä ole niin kuin yksittäisen kotitalouden kotitarveviljely, vaikka sitäkin se toki on, mutta sä näet, että tässä on niin kuin mahdollisuus myös siihen yhteisön ruokkimiseen. Todellakin näen. Siis hyvin vahvasti näen, että tämä voisi olla se yksi ratkaisu niin kuin kestävien omavaraisten yhteisöjen luomisessa. Joo. No, mitä sä tavoittelet tällä sinun työlläsi ja mitä sä haluaisit saavuttaa? Tai oikeastaan, jos mä kysyn toistepäin, että mikä ajaa sinua eteenpäin? No mulle tää on niinku sillai hyvin niinku toivoa herättävää. Niinku mua koskettaa tosi suuresti se, että mä istutan puun, joka on niin kuin ylisukupolvinen, että enemmän mä kuitenkin jotenkin teen tätä sille seuraavalle ja kenties sitä seuraavalle sukupolvelle. Ja se samalla kun niin kuin mussa on sitä toivoa, en mä muuten voisi tätä tehdä, niin se myös koko ajan ruokkii lisää sitä toivoa mussa. Ja toivottavasti myös niin kuin muissa ihmisissä. Niin se. Ja sitten semmoinen niin kuin jotenkin niin kuin mä haluaisin, tai mä toivon näkeväni sellaista niin kuin ruoankasvatustapaa. Tämäkin sana on mulle jotenkin vähän hankala, mutta ruoankasvatustapaa, missä me toimittaisiin enemmän yhdessä niin kuin sen luonnon kanssa, eikä sitä luontoa vastaan. Että se, ja että mitä mä niin kuin, ne on niin kuin ne asiat, mitä mä haluan niin kuin viedä eteenpäin. Ja sitten nyt niin kuin lähivuosina ihan niin panostaa tosissaan noihin niin kuin monivuotisiin vihanneksiin ja viedä niin kuin sitä ilosanomaa niin kuin eteenpäin aika isosti, koska nyt mä koen, että enää meillä ei ole niin kuin aikaa tehdä pieniä tekoja, vaikka koenkin, että jokainen rakkauden teko on suuri, mutta silti, että nyt me
tarvitaan semmoista vahvaa muutosvoimaa, niin ihan sillä isosti on yrittänyt tässä semmoista tiimiä kerätä, että eri kautta saataisiin vietyä niin kuin näitä asioita eteenpäin, että kokkeja ja koulua ja semmoisia yhteistyökumppaneita, yhdessä luojia, kanssa luojia tähän. Niin. Joo. Että kyllä mä niin kuin näen, että se minkä takia mä teen, kun mä teen tätä niin kuin tälle ympäröivälle ekosysteemille, että mä haluan niin kuin vaan niin kuin tukea tätä. Minä olen osa sitä. No sanoit tuossa, että sä haluat toimia luonnon kanssa yhteistyössä, et luontoa vastaan. Niin haluaisitko kertoa siitä vähän tarkemmin? Mitä se sulle tarkoittaa? No tällä maalla niin se tarkoittaa mulle esimerkiksi sitä, että jos mä nyt nostaisin kädet pystyyn, enkä mä enää tekisi täällä mitään, niin tästä pellostahan tulisi mettä. Ja se on se tämän maan tahto. Niin sitä mä haluan kunnioittaa ja silloin mä työskentelen näin. Koen, että työskentelen yhdessä niin kuin sen maan ja tämän luonnon kanssa ja kunnioitan sitä tahtoa. Ja olen osallisena siinä sillä tavalla, että istutan sitten niitä puita ja joudutan tavallaan sitä sukkessiota, mitä siinä tapahtuisi luonnostaankin. Mutta sitten ne on kuitenkin niitä mun valitsemia puita. Että se tarkoittaa mulle sitä. Sitten se tarkoittaa mulle esimerkiksi sitä, että mä ruokin maaperää ja niin kuin annan kaiken niin kuin lakastua paikoilleen ja en niin kuin putsaa sitä jotenkin ja tuon sinne myös niin kuin lisää niin kuin puuainesta esimerkiksi niin kuin haketta ja kaikkea, jolla mä sitten pystyn ruokkimaan sitä rihmastoa siellä, jotta sekin on niin kuin vahvempi verkosto siellä sitten koko ajan. Ja se, että en halua myöskään sitä niin kuin turhaa rikkoa, sitä verkostoa. Se tarkoittaa mulle myös sitä, että mä tarjoan niitä koteja niin kuin eri hyönteisille, koko sille hyönteismaailmalle. Ja en halua sillä lailla boksittaa niin kuin, eri tyyppejä jotenkin sen mukaan, että onko tämä nyt tuhohyönteinen vai onko tämä joku hyötykaveri. Tai että onko joku kasvi rikkakasvi vai niin kuin, että tavallaan tavallaan mä pyrin laittamaan itteni vähän sillai taka-alalle ja olemaan sillai, että me ollaan kaikki niin kuin tasa-arvoisia ja pyritään kaikki yhdessä niin kuin siihen tasapainoon. Ja en yritä päästä mistään eroon tuolla, että jos siellä sattuisikin sellainen tilanne, että siellä nyt olisi jotakin sellaisia kavereita enemmän, jotka jotenkin sitten minun mielestä niin kuin tulisi liikaa mun reviirille ja veisi liikaa niin kuin mun ravintoa pois, jos tämmöinen tilanne niin kuin olisi, niin silti mä en niin kuin yritä päästä niistä mitenkään eroon, vaan sitten mä menen vähän niin kuin taka-alalle ja mä mietin, että mitäs mä oon nyt tehnyt tässä systeemissä semmoista, että tämä ei ole tasapainosta, mikä täältä niin kuin puuttuu. Että sinne enemmänkin tuodaan sitten jotain elementtejä lisää kuin että yritetään päästä jostakin eroon. Niin se on mulle myös semmoinen hyvin tärkeä niin kuin elementti siinä, että mä työskentelen yhdessä sen luonnon kanssa. Enemmän tuon niitä elementtejä, kuin vien niitä sieltä pois. Että niin kuin silloin, kun me kaikki ollaan niin kuin tasapainossa toistemme kanssa, niin ei siellä niin kuin tuu sellaista epätasapainoa, että siellä yhtäkkiä olisi vaikka jotakin kirvoja, niin kuin, että hupsan saane on syönyt kaiken. Että semmoista ei pääse tapahtumaan. Onko sulla jotain konkreettista esimerkkiä nyt tämän kirva-esimerkin lisäksi, että mä tiedän, että kirvat, kun kirvoja on, niin sit toivotaan leppäkerttuja ainakin, jotka sitten söisivät niitä kirvoja, mutta onko sulla joku muu esimerkki niin kuin tästä sun omasta puutarhasta? No tämäkin on ihana tämä leppäkerttu-esimerkki, että sitten toivotaan, että niitä tulee, niin sitten siinäkin on niin hyvä jotenkin
löytää se ymmärrys, että mistä ne leppäkertut tulee, niin kuin, että onko niillä yleensäkään semmoisia niin kuin talvehtimispaikkoja siellä puutarhassa, että niin kuin muistetaan niin kuin jotenkin sekin, että jättää niin kuin tilaa ihan sille villille luonnollekin siellä puutarhassa, että ei meidän tarvitse kaikkea valjastaa jotenkin siihen, että siinä näkyisi ihmisen kädenjälki siellä niin kuin puutarhassa tai pientilalla tai maatilallakaan, niin kuin, että siellä saisi olla se villi läsnä, missä muut villit voi sitten lisääntyä. Ja toinen esimerkki voisi olla esimerkiksi myyrät, että mullakin on täällä niitä myyriä, mutta sitten mä oon esimerkiksi miettinyt niin kuin aitaamista, mutta sitten mä aitaisin ehkä myös ne ketut sieltä ulkopuolelle, että olisi tosi haasteellinen paikka sitten, koska nyt mulla kuitenkin on täällä niitä kettuja. Ja sitten noi kohopenkit, mitä mä rakennan, niin ne on siitäkin tosi hyviä, koska käärmeet viihtyy niissä. Ja nyt on saanut niin kuin kutsuttua jotenkin tai luotua semmoisia piiloutumispaikkoja noille kyykäärmeille, jotka sitten taas pitää sitä myyräkantaa niin kuin tasapainossa ja sen lisäksi sitten niin kuin laittaa tuulihaukan pönttöjä ja semmoisia elementtejä niin kuin tuoda siihen, eikä nyt sinänsä, että minä niin kuin ihmisenä yritän hirveästi päästä niistä myyristä eroon, vaan sitten, että tuon siihen niin kuin mahdollisuuden sille ekosysteemille niin kuin monipuolistua, että mä en itse, mä en jotenkin, kun mä ihmisenä pystyn luomaan sellaiset ekosysteemit, mä pystyn luomaan niin kuin sellaiset puitteet, että se ekosysteemi pystyy sitten niin kuin sinne syntymään ja monipuolistumaan ja tukemaan niin kuin sitä. Niin semmoisilla esimerkiksi elementeillä. Joo. Jokaiselle omaa elintilaa. Niin, kyllä. Ja sitten kun on noita puitakin, kun istuttaa puita, niin sitten taas siellä on niin kuin, paikkoja, missä linnut voi tähystää ja ne voi taas sitten syödä hyönteisiä ja sieltä täältä niin kuin noukkia. Ja, sillä lailla. Joo. No, nyt kun ollaan vähän keskusteltu tästä, että minkälaista tämä metsäpuutarhan niin kuin, hoito tai perustaminen voisi olla, niin minkälaista satoa sä täältä pystyt sitten keräämään ja keräät? Oot nyt jo 2 vuoden ajan mahdollisesti kerännyt. No semmoinen, mikä meidän on niinku, tietysti hyvin helppokin niinku ymmärtää, on niinku siinä ruoan muodossa ja niinku, todella paljon. Kyllä tuolta niinku ravintoa saa kerättyä jo nytten. Et kyllä niinku vihannesten osalta niin aika omavarainen ton kesäkauden on kyllä. Ja mutta sitten mä koen niinku tosi tärkeäksi sen tietotaidon sadonkorjuun ja sen niinku inspiraation sadonkorjuun. Mä jotenkin näin senkin semmoisena niinku satona, jota mä sitten pystyn virtauttamaan eteenpäin. Ja se, että mä saan itse niinku koko ajan oppia ja kehittyä ja jotenkin pystyn sitten vahvemmin niinku palvelemaan tätä maapalloa täällä, niin se on semmoinen. Joo, se on ollut niinku varmaan tärkein tällä hetkellä. Eli ne sun opit, mitä sä opit täällä, kun sä teet töitä näiden kasvien ja eläinten ja eliöiden ja tämän sun maaperän ja paikan kanssa. Niin. Niitä oppeja sä pystyt jotenkin sitten välittämään tai siirtämään eteenpäin. No just näin, niin kyllä. Ja sulla on täällä välillä ollut jotain kurssejakin, mihin sä oot sitten pyytänyt ihmisiä. Joo, mulla on ollut kursseja ja sitten vapaaehtoisia niin kuin otan vastaan ja vierailijoita. Että niitä ryhmiä on kyllä ollut tosi paljonkin. Ja sitten ihan niin kuin semmoinen on ollut myös jotenkin musta ihanaa, että vaikka tässä on aika vähän niin kuin taloja, tässä ei ole mikään läpikulkutie, että ei sillä lailla kulje edes taas suhaa kukaan tässä, mutta sitten on ollut ihana huomata, kuinka nuo naapurit ovat kiinnostuneet myös hyvin paljon ja niin kuin jotenkin heitä on tosi paljon koskettanut tämä tapa luoda ja he ovat innostuneet myös niin kuin tosi paljon ja sitten se on vähän niin kuin semmoinen mykorritsa kanssa, että sitä vaan niin kuin mä nostan niin kuin käteni pystöön ja
olen vähän niin kuin se sieni-itiö emää siinä ja sitten se mykorrhiza vaan menee. Eli se vaan jonnekin jakaantuu, enkä mä pysty enää tietämään mihin se menee, mutta johonkin se menee eikä se tavallaan koskaan pysähy. Niin kuin, et se on semmoinen verkosto, joka vaan menee, että aina se sieltä jonkun sun kautta menee jollekin toiselle. Ja se löytää sut sitten. Niin ne löytää mut tai sitten ne löytää jotenkin muuten vaan niin kuin tämän tyyppiseen niin kuin luomisprosessiin. Niin. Joo. Ja haluaisitko sä vielä nyt mainita muutaman ihan satokasvin? Esimerkiksi sä aikaisemmin puhuit malvasta ja sä puhuit käärmeenlaukasta ja että sipuleita on monivuotisia hyvin erilaisia ja myös niitä lehtivihanneksia. Niin jos sä vielä kuitenkin mainitsisit muutaman, vaikka sun lempi. Joo. No se malva on niinku tosiaan yksi mun semmoinen lemppari. Ja sitten on toi isokonnan tatar. Ja näistähän niinku suuri osa näistä monivuotisista vihanneksista on niinku Suomessa ja muutenkin niinku maailmalla kyllä tunnettuja niinku koristekasveina. Et hyvin monet ne niinku tietää ja niitä kasvaa hyvin monen puutarhassa, mutta sitten me ei tiedetä tai sitten me on unohdettu tai että ne on syötäviä. Niinku, ja jotkut niistä on niinku semmoisia niinku Suomessakin, että niitä on ennen vanhaa niinku käytetty, mutta sitten on niinku joku kuuliljat, joita ei ole käytetty niinku Suomessa syötävänä, mutta sitten ne on taas Japanissa niinku suurinta herkkua. Niin kuulilja on myös niinku tosi hyvä ja tosi satosa ja ihan mahtava niinku kasvi sinänsäkin, että voi kasvattaa tuommoista lehtivihannesta, tosi ravintorikasta lehtivihannesta niinku pohjoispuolella. Ja että kasvaa ihan niinku varjossa. Ja monethan näistä monivuotisista vihanneksista onkin semmoisia, että niitä voidaan kasvattaa niinku paikoissa, missä yksivuotiset ei ikinä menestyisi melkein. Että ne on siitäkin niinku hyvin niinku oivia. Ja sitten on sit mä tykkään noista eri suolaheinistä, niinku tarhasuolaheinää. Mulla on muutamia semmoisia erilaisia ja nyt kylvän taas uusia lajikkeita sitten ensi vuodelle, niin ne on tosi maukkaita ja tuottaa niin kuin monta satoa kyllä ehtii niin kuin kasvukauden aikana tuottaa. Ja sitten toi hyvän heikin saviikka, että siitä mä kyllä tykkään. Se on semmoinen suomalainen perinnekasvi, aikoinaan on kasvatettu vihanneksena, mutta on sitten unohtunut yksivuotisten tieltä. Joo. Ne on ainakin niinku. Ja sitten noista sipuleistahan mä kyllä niinku pillisipulia, erilaisia pillisipuleita ja sitten ilmasipulia. Sehän on tosi herkullinen, noin lapsenikin laiduntaa kaiken sipulin, mitä vaan on, jos antaisin. Niin. Joo. Ja voikukat. Että voikukat on kyllä, niinku, siis tämähän on ihan täynnä voikukkaa, niin sitten sekin on kuitenkin koko kasvi käytettävä. Niin, vaikka se meillä villiksi luetaankin, mutta niin myös niin kuin jotenkin näkisin semmoisen potentiaalin ihan tommosena vihanneksenakin siinä. No, miten sä näkisit sitten, sä mainitsit tuossa aikaisemmin jo, että sä oot laittanut energiat liikkeelle, että tätä monivuotisten kasvien ilosanomaa ja ylipäänsä tietoisuutta voisi viedä eteenpäin. Ja yksi, mitä mainitsit, niin on tosiaan kokit, että vaikka huippukokit, mutta myös muunkin tyyppiset, jotka on ravintola-alalla töissä ja sitten myös koulut. Sä itsekin työskentelet nyt koulun kanssa yhteistyössä. Niin miten sä näkisit, että millä tavalla tämmöinen niin kun mahdollistettaisiin? Mitkä on niitä? No sen mä oon ainakin huomannut, että kun tää on niin tuntematon alue. Tää on jotenkin niin tuntematon alue, että pitäisi lähteä siitä kouluttamisesta. Että kun mä oon vähänkään niin kuin maininnut näistä asioista niin kuin esimerkiksi tuolla koulussa niin kuin ruokalan niin kuin meidän keittiömestarille ja keittiöapulaiselle, niin ne on ollut aivan niin kuin ihan äimistyneitä ja siis todella innoissaan, niin kuin, mutta sitten me ei vaan tiedetä näistä asioista. Ja sama sitten he kokit, kehen olen ollut niin kuin yhteydessä, niin olleet niin kuin tosi innostuneita. Ja sitten niin kuin siitä ihmiset, miten he ei ole koskaan kuullut näistä asioista. Niin
kyllä se niin kuin siitä pitäisi lähteä, että saisi näitä koulutusta ja niin kuin, en tiedä, lehtiin, mediaan, niin kuin, mediaan juttua näistä ja sillä lailla. Ja sitten niin kuin tuolla koulussa se on esimerkiksi ihanaa, että me tosiaan rakennetaan sinne sellaista metsäpuutarhaa ja tuonne Sammatin vapaalle kyläkoululle ja sitten sinne tulee niin kuin keittiön tarpeisiin niin semmoinen monivuotinen vihannestarha ja ne menee siitä suoraan niin kuin takapihalta siihen niin kuin 5 metrin päähän keittiöön käyttöön ja sitten ne lapset saa niitä lautaselle niin kuin jo heti siinä ja ne tulee niin kuin tutuksi heidän kouluarjessa ja ne ei enää ole mitenkään sellaisia jotenkin outoja juttuja. Ja niin kuin, että sen mä kuitenkin näen noissa omissa lapsissakin, että kuinka ne tuolla laiduntaa. Mä aina kutsun sitä laiduntamiseksi, kun ne tuolla menee ja syö niin kuin aivan innoissaan noita. Ja aina kun joku tulee kylään, niin ne aina tarjoaa jotain monivuotista vihannesta, että tuppa syömään tätä ja näin. Että sekin olisi niin jotenkin ihana, että niitä olisi niin kuin perheitten puutarhoissa, jolloin ne tulisi niin jotenkin itsestään niille lapsille, kenessä sitten on taas se tulevaisuus heidänkin käsissä ja heidän lapsissa ja lapsenlapsissa. Niin sillai. Ja sitten tietenkin, että mikä nyt, mihinkä myös niin kun olisi hyvä panostaa, olisi siihen, että sit kun ihmiset innostuu niistä, niin mistä he sitten niin kun saa niitä. Et kun täällä ei myöskään ole sitten taimistoja, jotka myös niin monivuotisia, olisi erikoistuneet monivuotisiin vihanneksiin, niin niitä toivoisin niin näkeväni niin kuin täällä meidänkin maassa. Niin, se on aikamoinen sit juttu se, että kun ihmiset vaan kyselee, että no mistä mä sitten saan niitä, kun ei kaikki jaksa sillä aikaa kasvattaa itse niitä siemenestä. Niin. Kyllä, ja olen itsekin kysellyt erilaisilta, siis niiltä, jotka myy normaalisti erilaisia yksivuotisten kasvien taimia, muun muassa vaikka biodynaamisia tai luomu, niin olen kysynyt, että mitkä näistä olisi monivuotisia, niin ei kovin moni ole, että suurin osa on yksivuotisia. Niin. Ja nekin on, että ne on sitten niinku yrttejä. Me kutakuinkin, niinku, mitä saa taimistoilta niinku noita monivuotisia, niinku, paitsi sitten koristekasvipuolelta, kun vain tietää mitä hakkee, niin sitten löytää kyllä. Joo. No, sullahan on täällä sitten kasvamassa erilaisia marjapensaita ja pähkinäpensaita ja hedelmäpuita, niin haluaisitko sä kertoa niistä vähän? Joo, no täällä on tosiaan monenmoista. Meillä on vähemmän hedelmäpuita, kun me ei niin paljon käytetä hedelmiä. Ja sitten toisaalta kun mä itse jotenkin tykkään ajatella semmoisena isompina kokonaisuuksina näitä, että on se, että mitä täällä yhteisössä tapahtuu. Että esimerkiksi kun täällä on niin paljon omenapuita Karjalohjalla ja täällä vaan omenoista on niin että ne on jätettä jo jopa. Niin en halua tavallaan hirveästi lisätä sitä omaa panostani enää siihen, että mieluummin sitten kartoittaa niitä omenoita, mitä täällä on ja pistää niitä sitten enemmänkin jakkoon. Sitten mulla on siis paljon makeapihlajia, mikä on yksi mun lempipuista ehdottomasti, että me syödään tässä perheessä enemmän marjoja kuin hedelmiä. Niin sitten tämmöisiä marjovia puita on laittanut enemmänkin. Sitten mulla on erilaisia noita hasselpähkinöitä, että mä oon mukana siinä suomalaisessa pähkinähankkeessa, mitä nyt tehdään semmoista tutkimusta, että yritetään löytää erilaisia viljelylajikkeita, jotka täällä pärjäisi. Niin sitten mulla on olisikohan niitä 8 eri lajiketta tällä hetkellä nyt noita hasselpähkinöitä, en ihan hirveästi vielä, mutta pitää niitä lisätä sitten vuosi vuodelta ja saksan pähkinää ja mustajalopähkinää ja herttajalopähkinää on kasvamassa myöskin. Että joo, monimuotoisesti. Joo. Ja noihan on semmosia, että kun sä istutat ne nyt, niin ne tulee tekemään satoa vasta vuosien päästä. No pähkinät, joo. Varsinkin noi Saksan pähkinät ja tommoset. Ja nyt on sitten vähän kokeillut noita jalokastania, mutta saa nähdä, että kuinka ne menee täällä meidän ilmastossa. Nämä kyseiset, mitä mulla on. Joo, se on vuosien
päästä joo. No noista hasselpähkinöistä nyt varmasti jo tässä ihan 8 vuotta sisään saa. Eli se on vähän erilainen perspektiivi tähän niin kuin viljelytyöhön. Se on joo, mutta sitten kun mä kuitenkin rinnalle laitan, niin kuin, että mulla on koko ajan niitä monivuotisia vihanneksiakin, niistä mä saan kuitenkin heti siinä samana kesänä jo. Ja sitten on myös niin kuin niitä yksivuotisia, että siellä on semmoisia niin kuin pitkän tähtäimen ja ylisukupolvisia ja niin kuin niitä kasveja, mutta sitten niitä myös, jotka niin kuin tyydyttää niitä meidän tarpeita jo niin kuin nyt. Että sitten se vähän vaihtelee niin kuin se ravintokin. Niin kuin musta se on ihana niin kuin tämmöisessä tämän tyyppisessä niin kuin puutarhassa, että sitten kun jotkut kasvit on sellaiset, no niin ne on silloin niin kuin alkukesällä ja jotkut on sen koko kesän, että niitä voi syödä sen koko kesän ja sitten jotkut on niin kuin loppukesästä, niin sitten se tavallaan, että se suhteutetaan se oma ravitsemuskin siihen, että mitä on tarjolla. Mutta tämäkin voi olla vähän semmoinen haaste, mikä meillä on meillä ihmisillä, että me ehkä jotenkin ajatellaan, että se kaikki pitäisi olla tarjolla koko ajan. Ja just silloin, kun minä haluan, niin se pitäisi olla tarjolla, että enemmänkin, että jos me mentäisiin sen luonnon ehdoilla, että mitä puutarhassa on milloinkin tarjolla, niin jotenkin voitaisiin adaptoitua niin kuin enemmänkin siihen, kuin sen, että sen tavallaan sen puutarhan ja maan pitäisi adaptoitua niihin meidän tarpeisiin, niin kuin haluihin. No, sä oot työskennellyt nyt useamman vuoden monivuotisten kasvien parissa, niin mistä sun toimeentulo koostuu? Joo, sekin on jännä tuo niin jotenkin tällä tavalla, miten mä niin teen tätä työtä, niin mä näen sen, että se toimeentulo elää kans jollain lailla semmoista niin kuin aina eri niin kuin sukkession vaihetta, koska ihan jotenkin, että siinä missä tämä puutarha elää, kasvaa ja kehittyy, niin sitten se mun toimeentulokin niin kuin muuttuu, kun se tulee niin kuin eri lähteistä, niin kuin koko ajan eri lähteistä, että se ei tule vain niin kuin yhdestä virrasta. Ja tällä hetkellä niin kuin, suurin osa niin kuin toimeentulosta, niin se tulee niin kuin koulutuksesta, että siitä, niin kuin, että mä koulutan, on niin kuin kursseja ja sitten mä oon tosiaan tuolla kyläkoululla opastamassa ja myös niin kuin ihan niin kuin Lapion varressa teen sitä metsäpuutarhaa ja monivuotisten vihannesten sitä keittiötarhaa. Ja sitten sit se koostuu myös tuotteista, niin kuin, joita mä sekä niin kuin valmistan niin kuin eri tommoset teesekoitukset ja yrttisekoitukset ja suolat ja sellaiset ja hapatteet, niin niistä ja sitten ihan tosta niin kuin, miten sanoisi, niin kuin, vihanneksista, joita riittää myyntiin, niin niistä se niin kuin tällä hetkellä koostuu. Ja sitten sä välillä taimia laitat. Niin aivan hyvä, kun muistutit. Siis keväällä pienimuotoista niin kuin taimimyyntiä. On tällä tilalla myöskin noista monivuotisista vihanneksista ja muutenkin monivuotisista kasveista. Joo, ja siihen haluan sitten myös niin kuin tulevaisuudessa kanssa panostaa niin kuin enemmän tosiaan, kun siitä on niin uupelo täällä Suomessa, että niitä taimistoja ei ole, niin se on niin kuin yksi semmoinen suunta, mihin tätä tilaa niin kuin on myöskin niin kuin viemässä. Ja sitten ihan niin kuin sit toi niin kuin suora myynti sitten, kun noi kasvit tuosta niin kuin kehittyy ja tuottaa sillä enemmän niin kuin satoa ihmiselle, niin sitten sekin. Joo. No, mä haluaisin kysyä sulta tämmöisen kysymyksen, että kuka olet ja keneksi tulet tekemällä tätä työtä? Ja tämä on niin koskettava kysymys. Kuka mä oon? Mä näen itteni niin kuin enemmän palvelijana kuin puutarhurina tai maatyöläisenä. Ja se on niin kuin mulle kunniatyö olla maan palvelija. Ja keneksi mä oon niin kuin, tai miksi mä tulen, niin mä tulen nöyremmäksi
hetki tai joka kasvukausi tulen yhä nöyremmäksi ja nöyremmäksi niin kuin näiden niin kuin ihmeitten ja sen äärellä, että kuinka hauras tämä systeemi on meidän ihmisten käsissä, mutta kuinka myös meillä olisi niin kuin mahdollisuus niin kuin vahvistaa sitä ja olla tämän niin kuin kaiken tukena. Mutta sillä lailla ja mä tulen niin kuin semmoiseksi verkoston osaseksi vahvemmin ja vahvemmin. Tasavertaiseksi verkoston osaseksi siellä. Joo, semmoiseksi. Juurrun tänne, niin maaksi muutun sitten loppupeleissä tuonne. Joo, semmoiseksi ystäväksi myöskin. Niin kuin, syvemmin niin kuin luon sitä ystävyyssuhetta ja rakkaussuhetta kanssa, luomisen suhdetta niin kuin tähän maahan ja näihin tyyppeihin. Tuntuuko susta siltä, että se tapa, jolla sä hoidat maata ja kasvatat tai annat mahdollisuuksia tämmöiselle moninaiselle metsäpuutarhalle, niin että myös se tapa puhua siitä on jotenkin erilainen tai sen tulisi olla erilainen, kun tuntuu välillä itsellä on semmoinen olo, että me ollaan luotu kieltä niin kuin tuottaja ja kuluttaja ja tuotanto ja kulutus ja muunlaisia semmoisia sanoja, jotka ei välttämättä ehkä sitten palvele niitä käyttötarkoituksia, mitä sä ehkä täällä teet. Onko sulla tästä kokemuksia? No on joo, ja ihan niin kuin tuo jotenkin, kun heräsin siihen, että koen olevani esimerkiksi niin kuin palvelija enemmän, niin jo se, että koen olevani palvelija, niin se on herättänyt myös sitä nöyryyttä, mistä puhuin. Ja sitten mä oon miettinyt niin kuin esimerkiksi tuota sanaa niin kuin kuluttaja, että mitä jos mä oonkin hän, joka saa vastaanottaa. Niin kuin mä oonkin vastaanottaja, niin kuin, enemmän kuin kuluttaja, tai että käyttäisin mieluummin sanaa semmoinen niin kuin vastaanottaja, niin sekin niin kuin, mä koen, niin kuin, että se herättää kunnioitusta sitä kohtaan, että mä saan oikeasti, että se on niin kuin aika uskomatonta, että mä saan niin kuin vastaanottaa tältä maalta näitä aineksia, niin se herättää niin kuin kiitollisuutta jo pelkästään jotenkin se, että mä ajattelen olevani niin kuin vastaanottaja. Ja sitten mä tykkään myös puhua tästä puutarhasta niin kuin hoivatarha sanana, mikä on kanssa aika iso sana sinänsä, että mihin kaikkeen se hoiva niin kuin ulottuu. Että siihen, että mun teoilla voi olla niin kuin hoivaava vaikutus tähän ekosysteemiin, mutta sen lisäksi tällä ekosysteemillä, joka tänne saa syntyä, niin sillä on taas hoivaava vaikutus sitten myös niin kuin minuun ja muihin ihmisiin, niin kuin, jotka täällä kulkee. Niin aika suuri asia on tämmöinen hoivatarha. Ja siitäkin, kun niin kuin puhuu ihmisille, niin sekin herättää ihmisissä niin kuin selkeästi sellaisia kysymyksiä. Herää ehkä miettimään sitä, että niin kuin, totta tosiaan, että semmoinen niin kuin vuorovaikutus, niin kuin vuorovaikutussuhde, hoivaava vuorovaikutussuhde voidaan niin kuin luoda. Onko sekin tänne sitä satoa sitten? Se on sitä satoa, mitä saa vastaanottaa. Kyllä, niin on. No, millaista sä näet, että täällä Kylänpään kotitilalla olisi 10 vuoden päästä esimerkiksi? 10 vuoden päästä, niin sitten kun ensimmäinen lapsone on lennellyt tuonne maailmalle ehkä. Mä näen, täällä on enemmän niin kuin valoja ja varjoja. Tällä hetkellä tämä on hyvin valoisa, niin kuin että kun toi on rinne, niin, ja sinne on sitten saanut muodostua niin kuin erilaisia mikroilmastoja, jotka on niin kuin taas ruokkinut enemmän sitä monimuotoisuutta. Tämä on sellainen keidas. Mä näkisin, että tästä tulee sellainen niin kuin elämää niin kuin pulppuava keidas niin kuin, ja semmoinen äänimaailma, joka on myös hyvin hoivaava, kun niin kuin lintuja on varmasti niin kuin paljon enemmän ja muuta väkeä.
Ja sitten mä näen, että tämä on semmoinen paikka, jossa niin kuin ihmiset tykkää tulla kulkemaan ja aistimaan ja oppimaan. Ja ihmiset osaavat tulla tänne. Ja se, että tämä pystyy niin kuin tukemaan tämän yhteisön omavaraisuutta vielä niin kuin, tai vahvemmin ja vahvasti. Joo. Sillä lailla mä näen tämän nyt tästä hetkestä käsin. Kiitos Ulla-Maija tästä keskustelusta.